Oh, nyt se tuleekaan. Se tuli tuolta kauempaa. Oho. Hyvää vaikuttaa. Tästä tulikin hauska matsi kuvata, kun ainakin kaksi ukkoa tuota. Yksi pois. Toinen pois. Siinä on vielä kolmas. Siinä on vielä kolmas. Asu! Omat siellä on punainen. Täällä on punaisia! Kaksi keltaista pois tänne päätyy! Edetkää tänne vaan! Siellä on ainakin kaksi keltaistua vielä. Tää vaikuttaa. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viis, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen. Mutta se otti varmaan makkia. Granaatti. Punainen. Punainen. Onko täällä on tippuneet ihan huumaseen. Punainen.
1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 10. Punasi, joo. Punainen! Punainen! Lähdetään varmistaa sinne päin vaan, ettei ois tullut sieltä. Lammu! Punainen! Täällä on pelkki punasi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Punainen. Joo. Punainen edelleen. Sisältä menee kans punasi läpi, älä ammu nyt sinne. Koppeen jätkä, tulkaa vaan! Meillä on piha hallus. Punainen! Punainen. Mitä ylhäällä tapahtuu? Tietääks joku? Ei tiedä ylhäällä. Okei. Punaisi ylhäällä porukallisesti. Okei. Alakerta ainakin nyt punaisille ihan täysin. Oisko se siisit? Vähän oikein. Eiköhän se oo siinä.